Onneksi viimeinen tuuli kautta myrsky on nyt poissa. Ihan täysin tyyni aamuja. Niin se vaan voi, keli muuttuu yhtäkkiä ihan toisenlaiseksi. Tuli aivan puskista tämmönen kauhea tuuli. Oli hetken jo tuossa kerinnyt ehkä nukkuukin ja sitten yhtäkkiä alkoi paukkua ja kattila tippui tuolla maahan ja kauhea kolina kuului. Ihan peilikirkas Inarijärven pinta ja aurinko paistaa ja kello on jotain 8:15. Mä laitoin aurinkopaneelitkin tuohon vähäksi aikaa tai pariksi tunniksi, mitä mä nyt tässä on tässä aamulla. Niin jonkun verran kuitenkin mulla on tommonen iso virtapankki, niin se kuitenkin dronen akkuja kun latailee, niin virtaa kuluu aika paljon ja mä kuvaan aika paljon kuitenkin dronella. Niin joo, ei tässä muu auta kuin kahvinkeittoa ja kananmunia ja pekonia aamiaiseksi. Se oli hieno yöpaikka. Ei näitä maisemia voi kuin ihailla ja tätä järven tyyneyttä ja hiljaisuutta. No, laitetaan taas vehkeet pyytämään. Taas vähän liakaa. Mulla on kerran käynyt tolleen, kun mä laitan siiman tai avaan ton puolen ja annan siiman kelautua, niin se on vähän tuo jalan alla toi virppa, niin sit kun se unohtuu sinne, niin sitten onkin kiireiset paikat, kun on siima loppu ja suoraan tulee äkkipysähdys. Vähän matala kohta, pitäisiköhän ottaa tuo uisti tosta ylös. Tää on tosiaan jännä tää järven siinä mielessä, kun tää on niin kirkasta ja puhdasta tää vesi, niin tää niinku tavallaan, että matalaa, niin se ei silleen haittaa, koska polarisoiduilla aurinkolasilla niin näkee aika pitkällekin pystyy ennustelemaan noita veden pinnan alaisia kiviä, mikä on aika kiva juttu, koska aika usein tämmöisellä humuspitoisilla järvillä ja tolleen, niin saattaa tietyissä paikoissa, esimerkiksi Kukkijajärvellä, niin tulee sellaisia ylläristemuja, mitkä sit kosahtaa ja sit se on se kuulostaa harmittomalta, mutta sitten kun saat kanootin sinne
kiven päälle keikkumaan silleen pahasti, niin se saattaa mennä ympäri se kanon aika helposti. Tulin tähän rantaan, kaivan tosta kuivapuvun täältä kassista. Sen takia se on täällä mukana. Niin on vähän silleen arveluttava tai silleen niin kuin siinä ja siinä arveluttava toi. Menisin kyllä, jos mä olisin jossain muualla kuin erämaassa yksin, mutta kaivan kuivapuvun. Mietin vielä hetken. Taas ollaan saaren suojassa ja mä vähän mietin tässä katon karttaa, jos mä muutakin vähän suunnitelmaa kierrän tuollaisen ison saaren tosta toiselta puolelta, koska tuolta niinku lounaasta painaa aika kova tuuli, niin mä en ehkä jaksa tuulen puolella meloa sitä, mutta mä vähän lasken, että kuinka paljon se tekee lisää matkaa. Mutta tällaisia suunnitelman muutoksia melonnassa joutuu tekemään kyllä koko ajan. Ja, pakko sanoa jo tässä vaiheessa, en kyllä suosittele välttämättä aloittelijalle tulla tänne. Mulla ei ole mitään hätää täällä, mutta jos tuulisi paljon kovempaa, niin kyllä tää saattaisi niinku tulla tiukat paikat, jos on tiukat aikataulut tai muuta. Ja älkää ottakaa musta mallia. Et mä tosiaan tykkään meloa yksin, mutta luonnollisesti homma on paljon turvallisempaa kaverin kanssa. Puhtaat lähteet ja luonnonvedet ovat herkkiä kokonaisuuksia, joita tulee kaikin tavoin suojella. Meille retkeilijöille lähteet ovat valtava aarre ja puhtaan juomaveden tankkauspaikka retkillämme. Lähteiden luonnontilaa ovat heikentäneet etenkin ojitukset, metsätaloustoimet ja vedenotto. Katso linkki videon kuvauskentästä Villiveden sivustolle ja YouTuben asiantuntijavideoon, jossa Jari Ilmonen kertoo, miten mittava ja kallis työ ennallistaminen on. Katso myös uusi video Runebergin lähteestä, jossa Ruoveden kunta on tehnyt merkittävän ennallistamistyön. Kiitos. Tuli jo äsken ensimmäinen näköhavainto kalasta, kun jäin tämmöiseen kapeikkoon heittelemään. Niin tuntui ensin, että olisi ollut tärppi. Ja sitten seuraava heittokerralla niin tommonen taimen seurasi ihan tähän veneen viereen, mutta ei ottanut uistimeen kiinni. Niin. Luulen, että nyt on se momentum. Nyt jäädään hetkeksi tähän. Taas oli tärppi. Nyt ollaan sille ihan virallisesti kyynelvuonolla. Ja
Mulla oli sille alun perin tarkoitus, että mä jään yöksi tähän niinku kyynelvoidon suulle johonkin. Mut sitten mä rupesin vaan miettimään sitä, että jos tulee tässä niinku ongelmia niinku matkan aikana, esimerkiksi huomenna vissiin aika kova tuuli kanssa, niin mulla tulee vähän tiukka aikataulu. Mulla on sellainen 80 kilometriä vielä kuitenkin taitettavana ja sitten aletaan tavallaan saavuttaa sitä pistettä kohta, ettei voi kääntyä niinku takaisinpäin tai että se ei niinku nopeuta yhtään. Mut niin se pointti oli se, että saatanpa tästä luikauttaa. Kello on 15.50 vasta, ettei tässä ole mitään. Mikäs tässä on meloa? Niin saatan mennä vähän pidemmälle kuin oli alun perin tarkoitus. Sentään jotain elukoita näkee välillä. Mä ajattelin, että mä melon ja se oli hyvä idea, niin mä vedin vähän pidemmän pätkän, niin mä oon tullut nyt ihan kunnolla tänne syvälle kyynelvuonoon, joka tarkoittaa sitä, että täällä ei enää tuule, niin kuin huomaatte. Huomiseksikin on luvattu kovaa tuulta, niin mä ajattelin, että mä tällä vähän niin kuin sitten säästän sen, että mun ei tarvitse että mä oon täällä kapeilla osuuksilla nyt niin kuin tänään loppumatka ja huomisen, mutta tässä on sen verran jo mittarissa, että seuraavaksi mä katon vaan leiripaikan ja pistän teltan pystyyn ja ilmeisesti vähän sadettakin luvattu illaksi. Siinä mielessä niin vois tältä päivältä lopetella tätä melomista. Alkoi yhtäkkiä tulee ihan törkeästi ja jäi tiskaamiset kesken ja keitin sammu ja kaikkea. Ja kunnon myräkkä alkoi ihan yhtäkkiä vaan. Siihen täytyy aina kyllä varautua täällä Pohjois-Suomessa, kun on retkeilemässä, että sää voi muuttua ihan hetkenä minä hyvänsä. Ja tosi huonoksi. Onneksi ei olla vesillä tällä hetkellä. Tulin tänne telttaan viettää iltaa. Tuolla nimittäin tuulee niin paljon, että ei siellä ole järkeä istuskella tuolla tuulessa. Mut mikäs tässä ollessa? Mulla on tossa yksi olut vielä ja hyvä kirja ja tolleen, mutta vähän mietityttää toi tarppi, että kestääkö se. Mä löystin kyllä sitä kaikkia naruja pikkasen, että se antaa pikkasen periksi vähän joka suunnasta, mutta kuitenkin niin saa nähdä. Mutta kuitenkin jätin sen siihen, koska mä ajattelin, että se vähän vaimentaa tuulta, joka tulee tähän telttaan, koska mulla ei tästä teltasta silleen kokemusta. Mä en ole koskaan ollut näin kovissa tuulissa tällä MSR-teltalla, että mitä tää kestää, mutta eiköhän se nyt kestä kuitenkin. Mutta joo, tällainen tilanne tällä kertaa. Niin mä otan tosta kirjan käteen ja rupean lukemaan ja silleen.
Huomenta vaan. Tässä kahvia keittelee Laskin äsken näitä mun ruokia. Ja mä olen laskenut mun iltaruot väärin. Mulla on 1 liian vähän, eli mulla on enää 3 illalle sapuskaa. Ja mä en ymmärrä, mun piti mä tarkistin ihan mun listasta, että mä oon suunnitellut 6 iltaruokaa, ja sit mä oon kuitenkin täällä 7 iltaa tai niinku 8 päivää, niin sitten tai tämmönen suunnitelma on olemassa. Niin, joo. On mulla jotain perunoita tossa ja lettujauhoja ja pari semmoista lämminkuppipussia, että jos ei tule kalaa, niin sit syödään sit niitä. Täytyy toivoa, että tulisi kalaa nyt. Muutenhan mulle tulee ihan nälkä täällä. Tosta aina tulee palautetta tosta veden, että jos mä oon jossain pohjoisessa tai muualla, niin kun mä suodataan aina käy kaiken veden, mitä mä juon tai keitän, koska täällä se saattaa olla vähän osittain jossain mielessä välillä ehkä mahdollisesti, vahvasti ehkä turhaa, mutta kaiken varalta. Ja sit varsinkin virtaavassa vedessä tai tommosissa pienissä puroissa, niin kyllä mäkin on niinku juonut sellaisista kirkkaista tunturipuroista, mutta ottanut kuitenkin sitten sen riskin välillä, koska se ei vaadi ihan hirveästi, että siellä yläjuoksulla tai yläpuolella on, vaikka se riittää pienessä purossa kuulemma pieni sammakkokin, joka on kuollut ja alkanut mätäneen siinä purossa, niin riittää sitten saamaan sulle jonkun bakteerin siitä, niin puhumattakaan siitä jostain poronraadosta tai vastaavasta, jos se on sinne kellahtanut sinne veteen. Niin et kaiken varalta, vaikka ollaan puhtaissa vesissä ja keskellä ei mitään ja tolleen, niin kyllä mä jos multa kysytään, niin mä suosittelen aina veden keittämistä tai filtteröimistä. Toi on aika kätevä toi meikäläisen systeemi, onko se nyt Soijer vai mikä toi nyt on? Toi itse asiassa eri merkkinen, mutta se on sama kuin Soijer. Niin ne on tehty sellaiselle pikkaselle 0,5 litran pussille, mutta mä oon hiffannut, että se kierre käy tuohon tommoseen Ortliipin vesisäkkiin ja siitä juomavesi letkuu suoraan pulloon, niin painovoimalla aina aamulla pari pulloa täyteen ja menoksi. Niin aika kätsä systeemi, et ei niinku silleen vaadi silleen mitään tekemistä siis varsinaisesti. Noniin, matka jatkuu. Joensuusta lähtee. No ei sentään. Tuli Joensuusta mieleen, että se olisi ehkä sellainen mä en ole oikeasti muuttamassa Helsingistä mihinkään. Mutta tavallaan jos haluaisi muuttaa kaupunkiin, mikä olisi lähellä näitä meikäläisiä aktiviteetteja, esimerkiksi niinku retkimelontaa, niin Joensuu voisi olla yksi paikka. Mä ärsyttää se, että Helsinki on niin syrjässä kaikesta tällaisesta kivasta ja sitten kun lähtee melontaretkelle, niin pitää ajaa toista vuorokautta, että pääsee edes niinku lähtöpaikalle. On se vähän silleen se ei ole ihan reilua mun mielestä. Mutta en mä pysty töitten takia lähteä yhtään mihinkään, enkä mä sais vaimoa mukaankaan jos mä muuttaisin. Et kyllä elämässä on tehtävä kompromisseja. Helsingissä asuminen on yksi niistä. Tein päätöksen, että en mene
koskee ylävirtaan, koska sit mä katson karttaa, niin tässä on puolta lyhyempi matka tämmöisen maakannaksen yli. Eipä näytä kauhean pahalta toi maastokaan, niin kannetaan mieluummin tästä yli, päästään todennäköisesti paljon nopeammin. Joutuu varmaan 3 osassa kantaa tavarat 2 osassa ja sitten kanootti lopuksi, mutta luulisin, että pääsen paljon helpommalla sillä tavalla. Tekee ihan hyvää itse asiassa tällainen, että vähän jaloille duunia, koska tuntuu, että kun meillä on pitkää matkaa, niin jalat suorastaan niin surkastuu ja tulee kipeäksi ihan vaan käyttämättömyyttään. Niin tekee hyvää oikeasti. Ei ollut vaikea polku. Se menee ehkä 200 metriä. Aurinko paistaa. Kaikki on hyvin. No, onpa se tiukassa. Ei olla edes vielä puolesvälissä tätä reissua. Tänään saavutetaan puolimatkaa. Onko ollut hyvä video tähän saakka? Ei muuten itse mitään hajuu ikinä silloin kun tekee näitä videoita. Aina tuntuu siltä, että tulee tosi huono video. Joskus ihan viittavailee, että jaksaako alkaa edes editoimaan, mutta sitten kuitenkin. Kyllä siitä leikkauspöydällä aina tehdään ihmeitä sitten. Tai ei nyt ihmeitä, mutta riittävän hyvä. Kokeillaan sitä kalaa taas. Mulla on tuolla muitakin vieheitä, mutta mä nyt kokeilen edelleen tällä kuparisella mepsillä, missä on punaiset pilkut, millä se Eetukin niitä kaloja aina vetelee täältä. Niin Mut nyt mä oon yrittänyt saada kalaa ihan oikeesti. Aika monta kertaa mä en oo edes yrittänyt, mut nyt mulla on kyllä kymmeniä kilometrejä oon vetänyt vaappua perässä. Eikö se nyt olisi oikeus ja kohtuus, että minäkin joskus kalan saisin? Vai eikö niitä helsinkiläisille anneta? Tällainen seuraavaksi. Oho, se oli hieno heitto. Lipsahti niin sanotusti. Mutta mä jätän sen videolle, koska mä näytän. Tykkään näyttää myös virheitä mun videoilla. Se mikä täällä on pistänyt silmään, niin täällä on tosi hienoja ja vanhoja komeita mäntyjä. Paljon niin kuin tässä rannassakin. Ota kiinni siitä, nyt se seuraa. Taas seuraksi. Nyt me otetaan kala tästä. Nyt on meikäläisellä kala. Siellä on. Yes. Nätti kala. Kaunis.
Kyllä sitä saa olla etuoikeutettu, että pääsee tällaisiin paikkoihin. Suurin murhe tällä hetkellä on se, että kaasukeittimestä kuuluu kauhea pöhötys. Ilman sitä niin oltais täydellisessä rauhassa. Tänään on ollut tosi vaihteleva sää. Aurinko paistaa nyt tällä hetkellä ja sitten taas yhtäkkiä saattaa tullakin ihan kauhea tuulenpuuska ja kylmä ja pilvistä ja tolleen. Mut huomiseksi on luvattu täyttää aurinkoa, eli huomiseksi tulee hieno päivä. Hieno ja lämmin päivä. Tänään vähän viileämpi, eikä ole kyllä tänäänkään kauhean viileä, mutta huomenna pitäisi olla vielä lämpimämpiä. Sitten loppuviikoksi on kai vähän kylmää luvattu perjantaiksi varsinkin. Tää on kyllä jännä, kun tää vesi on välillä tällaista ihan turkoosia niin kuin nyttenkin. Se on jännä. Veden väri vaihtelee tästä. Tuntuu tavallaan ihan niin kuin laittomalta, niin kuin että on mahdollisuus niin kuin mennä ihan mihin vaan tässä yöpyy. Ja periaatteessa laittaa nuotion ja kaikki. Et se on jotenkin niin hieno asia, että sitä ei ihan silleen niin kuin sisäistäkään. Että varmaan just tommoset saksalaiset ja tommoset on aivan hoomoilasena, kun täällä saa tehdä sellaista. Nyt on ohjaamo täynnä käsiä Tällaisenkö just Puikkelehti jotenkin täältä tekee. Aika lähelle pääsen ainakin. Nyt tuli ehkä stoppi. Ei se haittaa. Jotain jalkapatikkaa sitten. Se on todella matalaa taaskin. Joo. Saa väistellä kiviä kuin koskessa konsanaa. Joku saattaa muistaa, kun me Instagramissa kyselin siitä poroaidasta, niin se on tää. Ja silloin kattelin, että menee joen poikki poroaita, niin kyselin vähän siitä ja sitten ei mennyt kauaa, kun joku ties sitten ja vastasi mulle, että millainen on. Ja oli jollain videollakin, että pääsi näkemään sen netistä YouTubesta sitten minkälainen Pakko sanoa, että on tää nykyajan retkeily aika helppoa, kun pystyy helposti kyselemään
muilta ihmisiltä kokemuksia ja sitten on kaiken maailman kepsilaitteet. Mutta ei se mun mielestä tee tästä yhtään sen niinku vähäarvoisempaa tästä nykyajan retkeilystä, päinvastoin turvallisempaa. Ennenhän tietenkin kuoli ihmisiä paljon enemmän kuin piti pärjätä jonkun pelkän puukon ja virvelin kanssa tuolla. Niin tietenkin kyllä niitä nykyäänkin pelastetaan tuolta, mutta mä väittäisin, että ennen vanhaa ihmiset oli enemmän pulassa kuin nykypäivänä. Että aina sitä voidaan romantisoida sitä, että ennen miehet oli rautaa ja bla bla bla, mutta musta se on vähän silleen hoppoja. Tai siis oli ne rautaa, mutta on miehet nykyäänkin rautaa. Vähän eri tavalla vaan. Ehkä koitan liinaa tän ylös, mutta sitten tossa on heti lisää kiviä vastassa, mutta se näyttää ehkä sille vähän helpommalta ollaan päästä läpi, siinä ei niin vuolas virta, mutta tässä on aika kova virta, niin saa nähdä miten onnistuu. Kokeillaan. Taisin selviytyä suolisvuonalle. Se on tuolla noin.
Se olisi nyt päivän kohokohta. Heitin perunamuussia ja paistoin poissa noin harrit. Laitoin tämmöstä sitruunasuolaa ja sitruunapippua. Siinä olisi, miltä näyttää. Olisiko hellinnyt eräkokkauksia SM-kisasta jotain palkintoa tällä? On hyvä. Todella hyvää. Lämpötila laskee illalla, kun aurinko menee tonne puiden taakse, niin tulee heti kylmä. Mutta oli paha päivä. Aikamoista rämpimistä välillä, kun ylitettiin niitä tai kyynelvuonolta mentiin suolisvuonolle, niin niitä koskia ja virtapaikkoja siinä sai tarpoa ihan kunnolla, mutta oli hauska päivä. Tosi hauska. Ja sitten oli tosi kiva saada se kala ensimmäistä kertaa tällä reissulla, niin ei jääty ihan kalattomaksi. Toivottavasti huomenna tulisi lisää, niin alan ehkä vähän silleen niin kuin ymmärtää pääsemään jyvälle siitä, että ne on tuo matalalla tolleen niin kuin rannoissa. Kun tuo vaappu ei ole tuottanut kyllä yhtään mitään tuloksia. 60 kilsaa on nyt vetänyt vaappua perässä eikä ole mitään tapahtunut, niin mä veikkaan, että mä teen silleen, että just nimenomaan semmosia hyvännäköisiä paikkoja, niin heitän sitten lippaa sinne. Joo, mä imasen ton mun oluen tosta, hyvin ansaitun oluen, ja kello on jo 10 illalla, niin alkaa olla niin kylmä, että mä menen varmaan senkin takia tonne telttaan. Ja latailen pikkasen akkuja, kamera-akkuja ja itteeni, ja sit huomenna matka jatkuu, niin nähdään taas aamupalalla.